Terve! Joulun tasapainosta muutama sana. Osa teistä tietää, osa ei välttämättä, että ihmiskeho sulattaa erilaisia ainesosia eri paikassa kehoa. Fakta on se, että meidän oikealla puolella rasva sulaa. Eli jos näet kadulla ihmisiä kävelevän näin, niin niiden kehossa rasvapitoisuus on sallittua isompi. Taas makia, eli suklaa, sulaa tällä puolella. Jos näet ihmisiä kävelevän näin, tällä tyylillä, ne on syönyt liikaa suklaata. Mikä on ratkaisu? Juo piimää. Piimä tasapainottaa ruoansulatusta, tuo rauhaa sun elämään ja varsin jouluna. Tämä on höpö höpö, mutta kannattaa kokeilla. Hyvää joulua.